Otan tän tien päähän, on tässä ne on ne porot. Oh,
Paperi. Elata sitten, kun annan sulle uun. Uhka. Mulla on kuvaa, kun mulla on sammallisella miehellä, mutta mä en toki aina.
I
hyvä hevosen. Kiitos. Ja mulle. Ja mulle. Kyllä oikein tulee ihme. No hei. Älä! No terävä. Sinä osaa otta kerro, Andrea. Vää, mitä mä? Mä te pongo ahí esto, ¿de cuánto? Para la orquesta Sami. Tanto con 200.000 cuernos de tal, tienes mucho que tocarlos. Desde la orquesta, por favor. It's about 3-4 months. They come back. 3-4 months. Es decir, yo. 3-4 months only? Yes. Why is the hair is like... Yes, but they are coming up. It's also hair here. Ah, so the hair is from here? Yes. And then they clean them. Do you like this? Okay. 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 Okay, everybody, you can get ready to go to the game. Come on!
paddle scooter move when you press. Okay. But press slowly. Yes. Don't lose the same time. Okay. Ne jamais accélérer et freiner en même temps. En accélérant, il freine en même temps. Ça, c'est le frein. Oui. Le seul truc qu'on veut lui demander, c'est qu'on ne prendra pas les enfants avec nous. Mais... On y va en 3-4 adultes. Voilà. Oui, j'ai vu. C'est pas fort. C'est très très chaud. Attention. Attention. Et il y a ça commence à être déjeuner. Là, on voit, elle est géniale. Aux États-Unis, en tout cas, c'est les couteaux. Meillä alkaa tässä olemaan vähän niin kuin näitä koristeita tarvitaan. Joo, vähän. Ei. Vähän joo. Vau. Sen kun nostat, niin siihen. Ei, kun tämä on ihan kuusen koriste. Anna olla. Ai syyä. Et syö enää, mutta sovitaan. Niin laho, pieni karkki. Tai suklaa. Me voidaan sopia. Täällä. Kato, mitä se syö. No, mikä rikkaa sitä näin. Jätä heppa siihen. Mennä. Ja terveisiä korvatunturilta. Kiitoksia. Vuori lähetti kanssa oikein lämpimiä terveisiä erityisesti näille tytöille. Hato, katso, illan kerki oli tässä pukki. Ihmettelikö, että missä on siellä sohvalla? No nyt tytöt osas laulaakin. Joulupukki, joulupukki, valkovartaa vanhaukki. Vietä iltaa joukossamme, täällä meidän riemunamme. Tervetullut meille aina, käypä tänne puuta päin. Tai jos leikkiin tahdot tulla, kahta hauskempaa on sulla. Kiitos, se meni kyllä hienosti. Kyllä oli reenit onnistunut. Oli kyllä, oli kyllä. Paikkakin laitettiin. Oho! No, mitäs se täällä tämä jouluaatto täällä Aatsingissa on? Kiitoksia nyt kovasti siitä poronlainasta. Täällä lukee mut, että Hilla Inger. Hilla Inger, se on sinun pohjaa. Ole hyvä, Hilla Inger. Kiitos. Kiitos. Ja täällä on Raisallekin. Voi kerta kai. Noi, olenpa hyvä. Kiitos. Hilla Ingerille. Vilma. Ja Inka. Kauhean paljon.
kanssa. Monenkohan aikaa se on siellä korvatunturilla? No ei tästä nyt enää kauhean pitkä kyllä se tuo. Petteri on tuossa ratavarressa, se on siinä ratauralla, se on suunnattuna suoraan korvatunturia kohden. Se sinne kerkiää. Kyllä, kyllä. Jää tätä vaatimia katsomaan tuohon matkaan. Ei ne kyllä, ne on siihen kuntoon kukki hojelun. Ei lisää suklaa. Kaitaa kyllä yhtä ahalikko tuohon. Ei lisää suklaa. On se ahalikko. Porsauspaita. Se on. Mikä se on? Mikä se on? Onnistuuko Hilla? On. Pakko lukita täällä. Ehkä haista, kun vie tuo. Pitääkö tulla aukassa? Aukassa. Mä saan tällä kertaa tumpleen. Hyvä. Nyt on hepata, ei karkaa. Joo, minulta. Varmaan joku pyyhä. Ai, tää nyt voi olla aasipupu. Mä olisin joku, että mä oon semmonen koriste, pistetään tuonne. Hei, isi, anna sen jäsenä. Kyllä mä painan sitä nukasta, jossa on kärkyä ja kikahtaa. Oliko muu? Niin, oliko muu? Ei mitään muu. Kun kaikilla on mennään istumaan kyytiin sitten. Päästiin tuosta mättästä erilleen. Mitä? Kyytiin vaan. Kävele Ville vähän lähemmäs. Se kaataa reen. Tänne.
Thank you.
Tämän poron pelasti kelkan jälkeen se pääsi ujempaan. Aava ei saanut kiinni. Thank you.
hand signals. Yeah. It, that means attention. Yeah. There is something, maybe reindeers. Tuumalla oli niin alkuvuosta aika pitkä se naru, kun saa kiinni. Toinen on ihan oikein. Onko se? No tämän puolen jalkahan se on mitä se nostaa. Mitä nyt se sattuu? Tästä tulee uusi semmonen valtti, tässä voi tehdä lusikon. Sitten onko sulla kuulokkeet hukassa? En minä. Semmoset, missä on oli tuolla tuonna peräkärrytykään siellä liian huonosti. Tiedä, onko meidän päin kenenkään vai? No, mulla on kyllä nimikirjaimet on omissa. En minä katso, mitä onko niissä nimikirjaimet. Ne on tuossa varastossa ja sinä roikkuu siinä kuussa. Sillä se pii.
muuta kuin kiristäjä. Jarrut on päällä. Pienari vapaa, tule pois. Hyvä poika. Hyvä. Nyt. Se mikä karkas toissa syksynä siinä tammen sillalla, niin se eikä käynyt viime kesänä eikä syksynä aiheessa. Reppiä! Mitä reppiä? Thank you.
192 ei ole yllä. Lex. Se oli ylä. Katoppa tuolla on tuo lusompa näkki. No niin, minä katson tuota Maurin purkkia. On se Sipolaja. 20 tyhjä. Sanna. Sirpa. Konstaapeli. No niin. Nelonen tyhjä. Antti Valoranta. Vitonen Peni ja Terokor. Kuutonen Teuvo Saarinimi. 7 tyhjä. Arska. Aarne A. Mari Luusua. 68. Vaarlan Mauri. Tuolla. 147. Jussi Hermanni. 47. Jouni Saariniemi. 193. 193. Lasse A. 97. Aarnimi Teuvo. 192. Ikäläinen Leo. Kunnari Petri. Särkenä Martti. Eikö se suunnitelma? Minä leikkaan. Kallissi lipas. Onko ne vielä peuroja? Thank you.
Älä vielä, ei ole vielä lämmin. Sinne vaan sinne, pistä sinne vasemmalle. No, tuleeko sattu haaveri?
tämän. Mä otan tämän. Ei, mistä se? Aarne. Hillaho! Höpö! Kato! Noniin, paistatko nää tuon makkaran? Mä tein vaan jollekin. Mä tein vaan makkaran. Mä vien. Palkat sä ton tiku. Kysyt sä siinä? Aika. Heitätkö sä nyt höppelemättä? Joo joo. Häh? Kuka joo, joo. Asetetko sinä? Mä sinä aika äijälle. En vielä. Ootatko niin? Tuo on tullut matka. Ei varmaan ole. Mut sä et lyö nyt niin! Justiin sanoi Hillaholle, että asettukaa. Okei. Okay. Mutta älä koski, näytä äitin. Tata! Ah! Tuossa! Yes! Taikka. Tämä olikin paras paikka, kun ei mene liian kauas kalaa. Toisitkö ne siitä? Siinä on... Joo, ei se. Se oli huono. Jälkeen kiinni. Kauhuinen on ämmillä pankalla.